Kauppakassi, eko reppu, video. Kauppareppu, video. Ekana näytän kuitenkin tämän, Suomen linnut. Lars Imbyyn tekemä, Kummeruksen kustantama. Kirpparilta löysin. Siellä on kirppari meillä tuolla Venettie kympissä vapaaehtoistyöpaikassa. Siellä oli tällainen kirja. Näitä oli itse asiassa kaksi. Kovakantinen ja pehmytkantinen. Minä otin tämän kovakantisen ja maksoin siitä kokonaiset 2 €. Hyvä ostos. Tämä menee tuonne pienille lintutieteilijöille. Jeps, Suomen linnut. Euron olisi ollut se pehmytkantinen, mutta minä halusin ton kovakantisen. Sitten on repullinen ruokaa paikallisesta S-Marketista. Kotimaista huohukermaa. Nyt on tuota Jeff War kisaa. Jeff Warin kaudella 2 kisat ovat teemakisoja. Ja ensimmäisen kisan teemana meillä on paikkakunnan perinen ruoka. Tuttuun tapaan kisaamassa ovat AP:n Kasari, Jonets 63, Lars Tupe, M-Kähäri, Naverosport, Rauno Viitanen ja Vippis Kumpulainen. Kisavideot julkaistaan sunnuntaina 31.10. kello 18. Tervetuloa seuraamaan kisaa ja tervetuloa meidän Facebook-ryhmään, josta näet aina ensimmäisenä kaikki tulevat tapahtumat ja tiedotteet. Koko Jeff Warin porukka toivottaa oikein hienoa, upeaa, pelottavaa Halloween viikonloppua. Nähdään sunnuntaina 31.10. kello 18. Tarviin siihen tuota karjalaiseen perinneruokkaan. Siinä tulee mulla 2 tai 3 tuota karjalaista perinnesyötävää. En ole vielä päättänyt. 2 on päättänyt jo ihan, että mitä teen, mutta 3 on vielä vähän auki, että miten intoritte. Mutta tarvitaan kermaa. Sitä tarvitaan yllättävän monessa paikassa. Sitten täällä on maustekurkkuja 2 kappaletta. En ole varma, tuleeko nämä käyttöön siihen vai johonkin muuhun. En vielä paljasta, että mitä teen. Sehän ei olisi jännitystä pelissä ollenkaan. Ihan normaali keltasipuli oli loppu, niin otin muutaman. 3 pienempää ja 1 tämmöisen isomman. Nämä pienemmät on sopivia niin kuin esimerkiksi johonkin, jos tekee pienen salaatin tai semmoisen tai johonkin lämpimän leivän päälle, niin ne käy siihen vallan mainiosti. Isompi sitten tämä menee itse asiassa siihen perinneruokaan. Perinteisesti Karjalassa on käytetty paljon luonnonantimia, sipulia ynnä muuta. Leivän päälle kotler on erittäin hyvä makkara. Joo. Erittäin hyvä. Sitten tuo savukepuoli. Puuroriisi mulla oli loppu. Niin ostinpa puuroriisiä nyt, kun muistin, että se on loppu. En ole varma, ei tajia olla missään siellä. En muista. Jännityksellä seuratkaapas, että mitä tuossa tapahtuu. Ruisjauho, rogue mjöl. Ruisjauho. Tätä en löytänyt kaapista. Tuota, mulla piti olla ruisjauho, mutta se nyt olisi tietysti jo vanhentunutkin. Tätä saatan tarvita sinne tuota Jeff Workissaan. En ole varma. Vapaan kananmuni. Ai, jäi kyllä kahtamatta, että onko ehjiä. On ehjiä. Eikä ole tuota höytyviä edes. Thank you.
kisoissa. Ne on inhattavissa höytyviä. Sitten me tykkään siis punajuuresta. Ja eilen söin tuon silakkalaatikon sarjoisen. Välillä syön näitä tuota ihan einesruokiakin. Silakkalaatikosta tykkää yli kaiken ja etenkin punajuuren kanssa, ja ei punajuurta löytänyt kotoa, niin vähän harmitti. Nyt löytyy kurkkusalaatti, mulla oli loppu. En lähtenyt kokeilemaan nytten tuota Rainbown kurkkusalaattia, kun tiedän, että tämä herkkumaa on niin hyvä, että oksat pois. Punainen maito ja sininen maito. Siinäpä se olikin. Rahalla sain, en minä muista paljonko maksu. Joo, tämmönen kattaus ja paikkakunnan perinen ruokakisa. On aika jännä, ja teemakisona meillä rupeaa nyt tulemaan nämä kauden 2 kisat. Ei ole vielä päätetty ihan niitä ajankohtia, mutta katsotaan semmoinen lähellä oleva ajankohta, että jos menee lähelle pääsiäistä, niin tulee pääsiäiskattaus ja näin päin pois. Tämmönen. Joo. Hei, kiitos kun katsoit videon ja. Hei, kai mulla muuta. Se on sitten morjens. Jeps, nää menee tuota. Jääkaappi. Pitää ruveta aamupalan tekoon. Okei, moi.